Morsu Jaska ja Jaskon rakentelut jatkuu. Nyt on paloasema. Tästä tulee kaksiosainen video. Nyt me näytän vaikka tän paloautopuolesta tuon ambulanssipuolen joku päivä. Tässä on 14 hallia ja 1 pesuhalli. Otetaan ykkösestä. Tässä on pesuhalli, mutta täällä ei oo mitään. Tässä on ykköshalli. Otas tuo pois. Tampere 17. Tää aseman paikka on heitetty, mutta ei sillä oo väliä. Tällainen maasturi. Sitten tässä 131 säiliöauto. Tuollainen. Siinä 16 nostolava. Sinne 121 keulapumpulla. Sitten siinä on pakettiauto Mersu T151. Sitten tässä on 15. Tää on nosturi, mutta et mikä hemmetti tää on, niin se on nosturi. En osannut parempaa. Tämmönen lepakko jossa. Tässä on säiliöauto 1-3. Tässä on 1-2. Juu, tollanen. Sitten tässä on 1-1. Tommonen. Sitten tässä on 4. Palomestari. Samanlainen kuin tuolla ja Lauri 4. Mä ajattelin, että mä näytän tän kokonaan. Siinä Lauri 4 eli lääkintäesimies. Siinä on ambulanssi. 191. Mersu, en osannut hienompaa. Samanlainen 192 ja 193. Tällaiset samanlaiset. Sitten nää ylös. Näin. Tämmönen kattotasanne. Tai tietokonealue, en mä tiedä. Tää on vai joku torni. Hemmet saat. Noin. Tällainen tää oli ei ihmeellinen. Video ei oo tullut, kun kone oli rikki ja 2 viikkoa huollossa. Juu. Tässä tää nyt ois ja moro.